Eikä siis mua ei haittaa, se ei todellakaan, mutta... Jos olette menossa nukkumaan, Mä oon kattellinen, miksi se opesi. jos olette tekemässä jotain muuta, niin painukaa vittua. Mitä? Häh? Mitä Ella? Että jos olette menossa nukkumaan, niin jääkää tähän näin. Jos olette menossa tekemään jotain muuta, niin painukaa vittua. Siinä elot siinä. Niin. Lits ja läts. Joo, meidän litsilats. En paljon puhu kyllä. Joo. Totta. Vittu. Kiimas ihminen, ketä taas huusollinen asuu, niin... Älä nosta ääntä silti. Joo. Sanoo kurikkalainen. No, mutta mä olen käteviton rumpperi viimeisen päälle. Se asentaa saat, tiedätkö joltain. Saat etulyöntiasemassa. No niin tästä länkytät siellä sitten vielä. Oho, no niin. Ei kun sitä vaan sanoo. No niin, nyt sit. Nyt varovasti seuraavat sanat. Nyt turvat kiinni. Nyt vittu turvat kiinni. Kaikki pitää turvata. Päästään kaikkea. Huutaa meidän missä Siemens yksi siellä. Hyvä viikko.